Okei, tervetuloa tämän päivän viimeiseen osioon, eli tähän postiosuuteen. Tämähän on tunnetusti Jyrki kaikista suosituin osio. Tiedätkö, Tiina, miksi? Kerro. Tiedätkö? En. Tässä juontajat voivat olla omia itsejään. Niin, ainakin melkein. Sä voisit esimerkiksi nyt ruveta tilittämään koko Suomen kansalle. Annapa nyt oma versio, mitä tapahtui eilen, mikä meni mönkään. Siis mä en jaksa enää selittää sitä mun autokoulujuttua enää uudestaan, koska mä oon kertonut sen noin 8 kertaa. Ei, me ei jaksa enää kuunnella, te ette jaksa enää kuunnella sitä, mutta se ei ollut selvästikään, se ei ollut mun syy tietenkään. Mut mulla on tästä hyviä palautteita kumminkin, koska mä tykkään tosta Ollista nykyään niin kauheasti, kun se meni kertoa tämän koko Suomen kansalle. Parasta, kaikki muu paitsi Olli, huonoita Ollin törkeydet. On tosi hyvä palautekin sitten, että voisitteko joku kerta ottaa ohjelmaanne jonkun, joka tietää, mitä tehdä inhottaville ihokarvoille kasvojen alueella. Tuhannesti kiitos jo etukäteen, ja tää oli joku tyttö, joka tän... Joku tyttö, joka tuolla lähetti. Mitä sä oot mieltä? Joo, kyllä kannattaa repiä. Ottaa tupesta kiinni ja riuhkata sitä. Mulla on muuten yksi juttu. Täällä on kaikista PC-lehdistä ikään kuin näitä romppuja. Ja näistä kyllä lukee näissä softissa, kun näitä asentaa, että ei edelleen myyntiin, ei vuokraaseen eikä lainaukseen. Tää on kuitenkin kaupungin kirjasto. Mun pitää kyllä nyt mennä kysymään henkilökunnalta. Anteeksi, pian hetki. Saaks näitä niin kuin tavallinen kuluttaja tallaa ja kadun tallaa ja lainata näitä romppuja? Kyllä. Mutta kun näissä softwareissa, mitä täällä niin tarjoilla, niissä lukee, että näitä ei saisi niin ikään kuin lainata ollenkaan. Tätä täytyy kyllä selvittää. Se ei ole pelkästään siinä rommissa, vaan tuossa on niin kuin nähty tämmöinen hirveä pino tuolla. Niin niissä kaikissa rommeissa on se sama hommeli. Aivan pieni hetki. Joo. Itse asiassa he käyvät kysymässä tätä ja selvittämässä tätä asiaa. Tästä saattaa tulla iso rumpa. Mutta katsotaan välillä musaa ja katsotaan, että jos se tänään vaikka selviäisi toi asia tai jossain vaiheessa. Joo, sulla on varmaan se päivä, ei oteta vielä päivän toivetta tietenkään tähän väliin, koska Parska ei ole näyttänyt merkkiä. Mutta hei, täällä on tällä joku kysy, että metallipäivää halutaan ja sitten, että miksei ole Tuska-festivaaleista tulossa mitään. Mä kävin tekemässä sieltä Tuska-festarista yhden jutun ja se tulee varmaankin tuossa perjantaina ulos. Olli, nyt päivän toive. Joo, tuleeko hyvää Tuska-juttua? Mä en tehnyt sitä ruotsalaista Pain-nimisestä orkesterista juttua, mutta hei, voitteko hyvät jyrkiläiset pistää jonkun päivän lähetykseen pyöriin Backyard Babysin hienon videon Highlights, please, näin nätisti toivoopi Tuija. Nyt se tulee, Tuija.